Chillataan ja kuunnellaan tai mitä? On vähän Mikä? pussikarvoja tuolla kannalla. Mikä karvoja? Pussi. Pillukarvoja vähän. Sano uudestaan kovempaa. Pillukarvoja. Siis onks tää mukaan niinku... Näytän. Siis mikä? Pillukarvoja. Kato. Aika kiva. Eikö se ole miehekästä olla karvoja? Miehekästä olla pillukarvoja. Eiks jälleen niinku jaloissa silleen puskaa? Mitä sä syöt? Pullaa. Eestiläistä pullaa. Eestiläistä pullaa. Aika pahtoa. Käykö silmi? Oliko nää vissiin jotkut hotellit? Hei, nyt hävettää kun kohtaa, tai jos koko maailma, tai ei maailma, koko Suomi näkisi meidän hölmöilyä. Harokin kumaruu meidänkin. No, sä vaan toivot. Sisäisesti sä toivot vaan. En mä toivo. Mitä ihmettä? Vilkuta! Me mennään vielä kattoo Fellowshipia. Me mennään kattoo. Siis me mennään kattoo just. Voila! Voila, me mennään. Kun se on se uskomatta. Koranin nimi. Niin, kun sä sanot Koranin nimi. Kun mä sanon sen vaan. Sorry ylös. Voila.